Mankki. Tervo tulee mukaan hyökkäyksen. Tervo laukoo, Manner torjuu. Siellä vähän Toivonen ja Mäki kaksikolle käydään. Tehdään puhuttelua läpi ja Hiltusen korkea avaus sinne boksin tuntumaan. Pallo jää elämään ja siitä pääsee Reetta Suomella kokeilemaan, mutta nyt näyttää Sofia Manner, mistä hänet on tehty. Ja varsin komea torjunta. Arinen pallo edessä. Mikkola se on, joka ampuu keskelle hongan maalle. Manner koppaa tämän